mutta mä en olisi ollut niin hyvä kuin mitä mä olisin halunnut olla. Tai mitä mä haluan olla, kun mä seuraavan kerran kisaan. Ja kyllä mä niin kuin koen, että niin. Aika lämmin tuli, 1,5 tuntia vähän. Ehkä musta tulee seuraavat high champion. Mitä täällä on tämmöstä body shape coffee? Tää oli nyt selkeästi mulle. Tähän tää on nyt mennyt. Ja kun en mä saa mitään muuta. Saa vaan vettä ja body shape coffeeta. Koko kesä meni valmistautua syksyn kisoihin ja kyllä mä niinku tein joka päivästä duunia ihan just sillä lailla, kun tavallaan se tavoite kirkkaana mielessä ja yritti tietysti tehdä vaan parhaansa joka päivä ja treenata ja valmistautua niin hyvin kuin pystyi. Kesällä mä pääasiassa tein blogihommaa ja sitten koulutuksia. 2 senttiä jalat ylemmäs! Yes, kaikilla nousi jalat vähän! Sitten oli tällainen yksi pidempi kokonaisuus. Oltiin Thaimaassa 10 päivää ja oltiin siellä vetää tästä bootcampia, että siellä oli varsinainen koulutus, vaan ihan niin kuin treenileiri. Että oli reilu 20 ihmistä meidän kanssa siellä treenaamassa ja se oli itselle semmoinen niin kuin myös tavallaan rentoutumisen paikka, vaikka se olikin mulle työreissu. Siitä oli vielä niinku karsintoihin semmonen 6-7 viikkoa muistaakseni, kun tulin Thaimaasta kotiin ja kaikki oli silloin niinku tosi hyvin. Et niinku oli semmoinen fiilis, että niinku treenit oli sujunut Thaimaassa hienosti, oli päässyt treenaamaan tosi paljon ja nimenomaan siellä lämpöisessä kun palautui ja lihakset tuntui hyviltä ja kaikki, niin ei ollut niinku mitään ongelmaa. Ja kyllä se homma jatkui siitä vielä ihan kivasti sitten niinku muutaman viikon, mutta sitten jostain syystä niinku vaan se kroppa alkoi taas pistää vähän niinku vastaan. Että mä luulen, että sieltä puskee se edelleen ylikuntotila tai alipalautuminen, mikä nyt on ollut mulla niinku päällä tuossa 2014, ehkä jo 2013. Ja sitten kun sitä ei ole antanut itse silloin sille aikaa heti tavallaan siihen palautumiseen kunnolla, niin sitten kun me mennään tiettyyn pisteeseen sen valmistautumisen kanssa, että oikeasti pitäisi pystyä puskemaan niitä äärirajoja, niin sitten sen huomaa, että se kroppa onkin sillain, että nyt leikki kesken. Se on just se, että sä niin kun teet sitä hommaa oikeesti joka päivä ja koko sydämellä. Ja sit se on niin kuin vaikeinta tavallaan todeta se, että se ei aina riitä. Että ei ole kyse siitä, että niin kuin, tai se on vaikea myöntää tai vaikea ymmärtää, että se vika ei ole tavallaan niin kuin aina itse tai mussa, koska totta kai kilpaurheilijana ja perfektionistina niin kuin sitä välillä ajattelee niin, että se on sitten ollut siitä omasta tekemisestä kiinni. Mutta kyllä mä tiedän ja puhun valmentajien kanssa ja ylipäätään, niin kyllä mä tiedän, että mä tein kaikkeni. Että ei se siitä jäänyt, vaan se on se, että
että se ei ollut se pohja vielä niin kuin palautunut tarpeeksi, jotta se kestäisi sen niin kuin kisalavalle asti menemisen. Tää just viimeinen pari vuotta on niin kuin koetellut, mutta ennen kaikkea se on opettanut. Ja se on semmoista tietoa, semmoista kokemusta, mitä ei saa millään muulla kuin se, että sä käyt välillä siellä pohjalla. Kyllä se lava odottaa. Oli se hetki sitten nyt tai ensi keväänä, ensi syksynä tai seuraavana vuonna, niin kisa-asutkin valmiina ja odottaa.